Jaha. Tällaiset Felipe-mestat. Patista lennetti. Joo, ajattelin ottaa tämmösen pikku jumikohan videolle, että en nyt oikeastaan jumissa vielä ole, mutta ei välttämättä kannata tästä jollain tästä loppuun asti. Tuossa oli tämmönen patti, vähän huono näkyvyys. Huonosti otin sen patin ja heitti vähän tänne sivuja. No, ollaan nyt tässä vähän kyleellä, niin ei kannata oikein väkisin jumiin jätä tähän. Ottaa rauhassa vaan siihen ja tasoittaa vähän sukselta ensin, että tälle puolelle päästään pakilla. Ottaa saattaa vaan alta lumeet, niin saadaan suksi suoraksi. Sitten otetaan pakilla tonne. Nyt vaan kahvamista on hyvä ottaa kiinni ja rytkätetään tänne, niin saadaan toinenkin poli vapaaksi. Noin. Ja vähän voi tuota avittaa sitä, etsii vaan se sukse. Vaikka sanotaan, että tässä on nämä helkkari hyvät, nämä uudet sukset. Ne kelluu hyvin. Noin. Sitten otetaan vappana vähän taakse. Noin. Nythän meillä onkin ihan eri tilanne lähteä tästä. Voi ja lähteä tonne. Tonnekin suoraan voisi lähteä. Siinä on pieni nousu, voi olla, että rupeaa nostamaan tossa sitten molemmin puolin, niin ei päästä poiskaan. Itse ottaisin varman päälle ja tonne tässä tilanteessa. Kuka se täällä on? Silleen, aina ei kannata loppuun asti kokkaa.